oikea mutaa. 4, oikea K mutaa. 3, vasen plus pikkusumppu. 3, oikea plus viettää. 3, vasen plus lyhyt. 4, vasen K. 3, oikea K kääntyy. 4, oikea plus. 3, vasen 4, vasen K. 4. Huomio, oikea K ahdas ja nyppy 3, oikea tiukka, tosi ahdas sumppu, liukas, varo. 3. Huomio, oikea K sumppu ja vasen K, heti oikea K kääntyy. 5. Vasen miinus, tosi ahdas. 4. Vasen helppo yli 4. Oikea plus ahdas sumppu, kivi ulkona. 6. Vasen K ahdas mutaa. 6. Huomio, oikea plus vähän mutaa sisällä. 5. Hidas oikea pehmeä risteys. 7, 1. Oikea K. Kirraa vähän, älä. 3. Vasen miinus. Heti oikea K. Ja vasen plus pitkä. Ja nyppy oikea K. 3. Vasen tiukka pitkä. 5. Nyppy oikea plus. 4. Oikea eri. 6. Nyppy vasen tiukka pitkä pehmeä ja oikea plus. Jatkuu oikea K. 3. Nyppy vasen plus. 2. Oikea plus älä. 3. Vasen tiukka jouhee. Kirraa vähän alas. 7. Notko. Oikea K sumppu. 4. Oikeeri pitkä ja vasen täysyli. Huomio 4. Pikkunyppy ja nyppy ja vasen 3 oikea miinus. 3 vasen nopea. Jatkuu vasen miinus mutaa vettä ja oikea eri. 5, 1. Nyppy vasen tiukka ahdas mutaa. 3 hidas oikea pitkä vähän vettä. 5. Vasen miinus pitkä. 4, 1. Vasen helppo. 4. Oikea helppo. 7, 1. Oikea plus ahdas. 3. Vasen plus pitkä mutaa. Ja oikeeri lyhyt. 120. Varon nyppy oikein helppo lyhyt. Hämää 3. Vasen täys miinus yli. 81 tarkkana. Huomio pikkunyppy 121. Oikea tiukka asfaltille. Jatkuu oikea nopea ahdasristeys mutaa. Jatkuu oikea eri. 200. Vasen miinus. 3. Oikea miinus. 6. Vasen tiukka, kirraa vähän. 3 mutaa. Oikea tiukka mutaa. Ja vasen plus. Ja oikea helppo lyhyt. 3. Oikea K kääntyy sumppuun mutaa. 4. Oikea plus sumppuun hämää. Heti vasen helppo pitkä. 5. Oikea plus ahdas. Ja vasen eri 4. Oikea K pitkän pitkä kirraa vähän. Ja vasen plus pitkän pitkä kirraa vähän. Ahdas. 3. Vasen ja oikea eri. 4. Nyppy 6. Hae vasen K sumppuun. Ja oikea helppo. 7. Nyppy vähän oikealta 4. Nyppy vähän vasemmalta 2. Oikea eri. 8. Oikea täys miinus. 5. Vasen helppo. Pidä 5. Vasen eri lyhyt. Ja oikea helppo lyhyt. 8. Oikea helppo. 4. Vasen helppo. Ja oikea täys miinus yli. 7. Oikea eri pitkä. 4. Vasen täys miinus ja oikea täys yli. Ja vasen täys miinus lyhyt. 7. Huomio oikea täys miinus ja pikkunyppy 4. Nypyltä oikea K. 3. Vasen tiukka paha sumppu. 4. Vasen K pitkä ahdas ja oikea miinus ahdas. 8. Vasen plus. 4. Oikea plus pitkän pitkä vähän mutaa alussa. 5. Vasen helppo. 4. Oikea K kirraa vähän.
Ja vasen K kääntyy. 4. Vasen eri 6. Nyt odotan vasen eri lyhyt. Ja oikein helppo ja vasen täys. 200. Nyppy vähän oikealta 2, vasen plus ja oikein tiukka kirraa vähän. Sumppu. Maali. Viisi, 2, 5. 5, 2, 6.